tänään DJ Boy. Oletteko jo kuullut hänestä? Hän on kuuluisampi kuin Jarre. Ja Mikael Jarro siis. Hänen nimensä on DJ Boy, vaikka onkin Beatbox Boy. Hän soittaa beatboxia ja on kuuluisa. No niin, mikä sinun lempijäätelösi on? Vanilja. Anteeksi, en kuullut. Vanilja. Ota tästä kuule mikrofoni. Niin se sun lempijäätelösi? Vanilja. Anteeksi? Vanilja. Selvä. Puhu vähän kovempaa seuraavalla kysymyksellä. Mikä sinun lempibändisi on? Cheek. Cheek, hyi, saakeli. Ja missä asut? Kaarinassa. Missä kadulla? Emännän. Niin, tämä onkin se haastattelu. Meillä on Emännän kadulla nyt vaan Helsingin studiolla. Vaikka tämä näyttääkin ihan tavallista huolimatta, mutta me ollaan Helsingin studiolla Pasilassa. Onko sinulla paljon faneja? No on kuule monta. Tosi paljon, kuinka monta? No vähintään 200. Mikä sinun äitisi nimi on? Minna. Selvä. Mikä sukunimi on? Gröngrus. Siitä voitte mennä sitten. Oikea sukunimi on? Gröngrus. Oikea, ei mikään Grönroos varmaan ole, koska sehän on kirjailijan nimi ja se ei voi olla mahdollista. Älä vitsaile, kerro oikea. Vitsi, Helenius. Haittaa se, ei. Okei. Mistä juotko kahvia? Kyllä. Mitä juota? Mitä? Juhlamakkaa vai mitä? Juhla. Cappuccino minä juon kyllä ja... Mikä sinun lempilaulajan biisi on? Sokka irti. Joo, minunkin sokka irti on. Ja... Kuinka monta nimparia olet joutunut jakamaan? Aika paljon. 1000. Varmaan. Missä nukut? Eikö vanit ikinä tule kolkuttaa ovellesi? No joskus aamuisin ja iltaisin. Eikö se ikinä haittaa, jos se tulisi yöllä? Ja kyllä se vähän häiritsisi unia. Voi herran jumala, mutta me jatkamme täältä Helsingin Pasilasta. Hyvää jatkoa. Hän beatboxaa kohta yhden kappaleen. Sen nimi on... Kuvat. Tämä on haastattelu ja loppu.